Vah! On vissiin vähän liian kovalla äänet. Musiikki saa olla vähän. Oo, mä missasin nyt chatin kokonaan. DNA. Joskus se on semmonen. Mut hei! Testataas tätä peliä. Mulla ei oo mitään käryä minkälaista. Mä kattelin vaan kuvia ja ostin ihan sen perusteella ja mietin, että tää olisi hyvä striimipeli, että... Testataan! New game. Olisiko nyt hyvä? Tässä on koko kaivomaa siellä. Ai se kaivo niinku... jonkun... Okei. Okay. I need to bring her home. Okay. Put the body in the capsule. Okay. Notes. Hidden Temple of Life. Abandoned planet. Landing spot. Map to the Temple of Life. Document. Eternal life. Joo. Cheap takeout food. Tuolla on se kapsule. It will be okay. Okay. Collect all of your notes. Tähän alkaa hitaasti. Voinko mä juosta pelissä? En. En voi. You can run by holding left shift while walking. You can jump by pressing space. Okay. Accept our sincere condolences. Condolences for the tragic death of your wife, Kand, our employee. We will cover the funeral expenses. Sincere condolences. Okay. Hidden entrance. You can crouch by holding S. Okay. Sä pääset tonne, tossa on vielä jotain, landing spot, before landing, tosta pääsee ylös, first day, disconnect and take the capsule. Get weapon, steal spaceship. Aika hyvä suunnitelma. Mitenkään se meinaa silleen tehdä oikein? Thank you.
can't drive any further. Me pitäisi mennä. Button. Älä laama pelkää, kaikki on ok. Kaikki on aivan ok. Me pitää saada tää päälle, okei. Okay. Emergency hatch. It's closed. You can jump onto some surfaces even if they don't block your movement directly. Jump off the press space while crouch, okay? Mä oon tuntunut uudestaan jossain. Se vaan ampui suoraan, kylmästi. Ei! Missä kohtaa toi toinen muuttuu? Ai tuolla vasta, okei. Okay. Eli jos mä jään tähän keskelle, niin I'm dead. Selvä. Skannaa sisältäpäin, niin mun pitäis juosta niinku tästä näin. Filing cabinet. Mitäs tää tyyppi sitten? Mun pitää vissiin hypätä vaan se yli. Tai jotain. Jaha! Fuck you! Dynamic and autonomous. Your best choice for a ship AI holographic companion. Mis tää menee? Okei. Okay. Ei! Ai sehän otti täältä asti. Pisti kurin suoraan aamuun. Kyllä sen yli voi hypätä ihan suoraan. Ei tarvi olla liian pelokas. Pitää vissiin odottaa vähän aikaa, kun se kääntyy. Huh! Se oli aika lähellä. Sleeping guard. Hush! Only dreams now. When accessing the computer, you can use up and down to select options and enter to choose them. You can X by pressing escape. Okay. Turn off. Security has been disabled. Tää musiikki. Mä en pääse nyt täältä tonne, koska niin. Onko tää muita tikkaita jossain? Ei, mut pääsen tästä nyt tänne emergency hatchiin, niin joo.
onpas pitkä matka. Missäkään mä oon niinku tällä hetkellä. Tässä on... Ui. Pitäis saada tohon virtaa, tohon hissiin. No tää on lukittu, okei. Okay. Sinne ei siis pääse. Laser pistols. Not authorized. Oh no, mä jään tähän väliin nyt. Fuck. Oh. Ai se on, sekin on lukittu, okei. Okay. Ei siis tänne vielä. Ei vielä. Kukaan ei huomaa, että täällä kävelee tämmönen jätkä. Okei, noin pystyy unlockkaa tuolta. Unlock generator. Mitä? Aa, se on joko niin ja näin. Otetaan noin etäkitekaan auki. Mitäs tää? En tiedä, mutta tosta ei päästä kyllä ohi millään. Mulla on kunnon niinku ninjoita. Mitä? Nyt meni ohi. Ai se näkyy tosta noista rittelöiden välistä se noitten laaseri. Joo, oh, okei. Okay. Damn. Norbo. Miten Norbokin on näin aikaisin liikkeellä? Yleensä se nukkuu päivät pitkät. Mitäs toi discharge oikein tarkoittaa? Change maintenance, se käsikuva vaihtuu. Huomenta, Suloski. Tää on just tämmönen sneaky musiikki päällä. Toi ventti on auki tuolla nytte. Katsotaan mihin tämä meidät johdattaa. Enter password. Ei siihen voi kirjoittaa mitään. Se on vaan. Mun pitäisi tietää passu siihen. Damn.
Kai paljon pitää avata nuo ovet sitten. Mut miten me tonne päästään muutenkaan? Niin. Joo, tää on kuulemma Another Worldin semmonen spiritual successori. Jos tiedätte kyseisen pelin. Mikä se toinen vaihtoehto tässä oikein oli? Unlock generators. Okei. Okay. Tehäs noin. Ei! Ai se pisti joku nukutuspiikin mun kaulaan. Ok. Kuinka pitkälle toi tulee, hui. Mikä on turn down now? Kyllä tosta kerkeäs tonnekin. Mä tulet puuttua vielä yks painike, mikä pitäis painaa. Damn. Ah, todekin tuolta minut, okei, okay, damn. En mä kattonu. Tuli piikki naama. Tää on hei easy. Ui vitsi tosiaan, niillähän on tosiaan pitkä toi tähtäin homma. Ylös, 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 mene, ylös, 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 mene! Noin. Aivan selkeä aimbotti, mä oon samaa mieltä. Näytän tolle pyllyy tolle dronelle, että kato sitä. Se on 110% niinku tuo piti olla. Elikkä mä voin dischargea sen homman tuolta päälle, jos mä haluan. Tiedän mitä se sitten tekee, mutta katsotaan. Mitäs tää? Tonne ei kyllä tästä varmaan päästä. Joo, ei. Mennään tekemään se discharge nyt, kun me saatiin noin generaattori palaset kaikki 110%. Oh no. Tää pääsankari ei voi olla norppu, kun se on liian laiha. Ikävä kyllä. Tää on joku toinen teistä. Tää Erdak päälle. Noin. Sit vaan ryömimään. Ah. Oh no! Aika nopea reflekseillä ampuu nää dronet kyllä. Näkee jonkun niin piu. Ja aina osuu. Aina osuu. Nyt se ei seivannu sitä mun generaattorihommaa tietenkään, eikö vaan?
That should clear the way. That should clear the way. Kyllä mä oon ovela. Oleva ovela. Onks toi joku ovi? On vissiin. Onks ne donet nyt täällä näin vielä hengissä? On, okei. Okay. Elikkä tuhos vaan tältä puolta kaikki. Mitäs tota... Mitäs tän ohi päästään? Tälleen näin. Hähää! Fuck you! I hope they were insured. Insured. Jee! Me löydettiin spasesippi! Woo! Mitäs puuta mut? Prepare the spaceship for departure. Find a gun. Charge the ship's accumulators. Open the departure gate. Get permission to lift off. Bring your van to the spaceship. Ok. Our old team. Siinä oli Romu. Siinä oli Norma. Kun hän oli vielä laiha. Siinä oli Suloski. Ja siinä oli Joni. Ja siinä oli Meklu. Ja siinä oli Laama. Tässä on vissiin agentti. Muista mä en tiedä. Hello, Tom. Danta, ship status. The ship is not ready to fly. Holocram, Dante. Take off. En mä pysty lähtemään. Ship is not ready to fly. Okei. Okay. Eli meidän pitää saada se kuntoon. Ensinnäkin se pitää saada alas se meidän tota jutska. Kato. Kirjoittakaa joku toi ylös chattiin toi tota juttu. Mä odotan niin kauan. Joku vaan pistää sen sinne nopeasti. XKCD123. Ah, siinä lukee, että I remember the password. Ehkä mulla tarvitsekaan tehdä mitään. Joo, mä just luin ton Norpo, kyllä. I remember the password. Lift off code, cabinet 1, radio code, base code. Just se. Tuonne ei pääse. General cooling unit. Pääsi tonne pääsee, katos. Sielläkin on konsoli. No mikäs tää oli sitten? Tää on se weapon cabinetin se XD-homma, mut mikä tää on? Eikö se just äsken lukenut tuolla alhaalla? Lift off code. Cabinet 1, cabinet 2, cabinet 3, cabinet 4. Okei, okay, mistä mä löydän näitä cabinet sitten? Can be found in the archives. Push random buttons. Nyt chatti, muistakaa nämä. Että lift off code on cabinet 1, radio code on cabinet 2 ja niin eteenpäin. Koska mä en muista tietenkään. Tonne ei pääse. Fuck. Jostain arkaiveista meidän pitäisi löytää ne, mutta katsotaan mistä. Siis se meni niinku eteen. Loppuko Norbot niinku ajatus tohon seuraavaan, mikä tuossa oli. Se radiokabinetin jälkeen, radiokoodin jälkeen.
Mikäs tossa on nootti? Hey Scotty, the fuse died again. Remember to take new one from the storage room. The one that looks like a lemon. Todellakään ei pääse kyllä mitenkään, ainakaan vielä. Eli ton... Hetkinen, pystyykö tonne päälle pomppimaan? En minä muista mikä se on, sen takia mä kysyn teiltä. Mulla on tosi huono muisti. Pääs tänne hyppäämään. Ei, pääseeks ton konsolin jälkeen hyppäämään? Ei pääse, okei. Okay. No, tulipa sekin testattua. Näin saadaan itsellemme henki pois, jos halutaan. Eli mennään, me tiedetään se asekoodien lokeron koodi, aselokeron koodi. Me on täällä näin. Eli hankitaan itsemme laserpistooli. Not authorized. Tarviin siis... Fuck! Mennäs kattoo se vasen puoli tästä basesta, mitä siellä on. Mitä siellä on? Mitä konetta? Meidän pitää saada eka se meidän roveri tänne alas ja tää hissi ei oo käynnissä vielä, oho. Hissi ei oo käynnissä vielä, meidän pitää saada tää hissiin virta jostain. Tännekään ei vissiin pääse. Ei. Ylöskään ei pääse. Okei. Okay. Ei meillä mun mielestä tossa lasana siihen. Tai siis... Jos tiedät sen, niin ehkä sitten. Mutta muuten... Mut ehkä joo, ehkä sen ylös pitää mennä, koska täällä ei oo mitään, millä me päästään noitten ohi. Mut eihän siellä ollu semmoista kuin XK. Vai oliko muka? Ei oo. Aselokeroiden oikealla. Oliko sielläkin joku juttu? Joo, no mennäänpä katsomaan. Tonne ei pääse vielä edelleenkään. Mitään. Mennäs kattoo se aselokero homma. Aselokero. Onks sulla ventit auki? On, okei, mä pääsen vielä. Näitä ei pysty käyttämään, noit security-lokereita ei. Katsotaan nyt kaikki läpi suoraan, että ei ole mitään kattomatta ylimääräistä. Näitä ei voi käyttää. Mitä niistä ei voi käyttää? Mikäs tää... Onks tää nyt kokonaan räjähtänyt tää homma pois? Niin, täällä on tää konsoli, joo. Okei. Se lisäs meijät sinne sisään, mutta mitä toi teki? Mitä se teki?
Jaa, katos. You found a gun. You can now aim using mouse and shoot by left click. Shooting costs energy. The remaining energy is shown under the weapon icon. Energy regenerates after a few seconds of not using the weapon. Yeah! Pystyn tuhoamaan kaikki noin securityt tällä näin. Woo! Älä jää siihen! Joo, mä pääsen vielä tännekin. Katsotaan aikaa, mikä tää on vasemmalla. Mitä täällä oikein on? Täällä on... Ei puhuta tosta. Ei puhuta tosta yhtään mitään. Norpukki ihan hiljaa siellä. Kato, kun se yllätti. Tuli just sopivastus. Onks tää mitään muuta? Konsoli. Spaceport distributor. What do you want to retrieve? A fuse. En minä tiedä. Red fuse? Olikohan toi nyt se oikea? Sehän luki se oikea fusen väriä kaikki. Mä tiesin, että Norpo on tekemässä tommosia. Se on mikään yllätys. Se sanoi, että vähän lemoja keltainen. Joku mä en muista, mä en yhtään muista. Okei, tässä on ne kabinetit. Okei. Okay. Mitä ne kabinetit oli oikein? No screena ne, okei. Okay. Ehkä ne se auttaa. Tosiaan mun muisti on niin paskat. Tää on kakkoskabinetti nää. Kolmonen. Nelonen. Selvä. Niin miten siellä puhuttiin siitä... Voinko mä saada monta fusea täältä pois? Sain vaan ykkösen ja nelosen, no voi hemmetti. Siinä on kakkonen. Eiköhän se nyt oo saanut sen jo. Siinä on kolmonen. I'm trying my bestest. Aina bestest ei riitä. Norpon pitää olla nopeampi. Me päästään tänne näin. The one that looks like a lemon. Joo.
Tuo on kapasitaattoreita, okei. Broken fuse. Chain state up and down. Mitäkään nuo kreenit oikein tarkoittaa? Tää on kreeni, okei. Okay. Tuus kreeni alaspäin sieltä. Tää menee ylös, ihan sama. Kartaan, mikä tuo chaini homma on. No, alappas. Kapasitaattoreja mulla vielä ole. Nyt me saadaan se... Aa, katos. Tuos on tommonen. Just. Ok. Mihinkäs tää sit menee oikein? Joo, karkoelevator on se, että me saadaan se meidän juttu alas sieltä. Olisiko tuon päällä ollut jotain? Tuolla noin. Pitää testata kaikki läpi. Joo, siis tämä pitäisi olla nytten päällä. Eli me saadaan se meidän alus, tai alus, kun se meidän ajoneuvo täältä alas. Tämä pitää ajaa sitten sinne alukseen. Noin. Se kun mikä on mennyt sisään asti. Mikä tuo kreeni juttu oikein on? Mitä mä sillä teen? Se jää tohon noin. Mikäs tää chain state on? Okei, se on toi. Just. Selvä. Tuolla on vaan se, miten pitkin mä menen tonne ylöspäin. Sen päälle ei pääse enää. Okei, no mennä katsomaan, mikä se ylhäällä on. Mitä helvettiä? Putosin liian korkealta. No tulipa sekin testattu, että voi kuolla. Laita se kreeni nyt ylös. No, ei sittenkään mitään haittaa kanssa ylhäällä ole. Se oli jo ylhäällä, okei. Okay. Se oli jo ylhäällä se. Ilmeisesti se tuli vaan aikaisemmasta saveista. Yeah! Red Dwarf. Accumulators not charged. No, ylöspäin. Okei. No niin, Orpo. Kerro mulle salaisuus. Mitä tää tarkoittaa? Traffic kontrolli. Traffic kontrolli. Mikä se oli? Mä en pysty avaamaan noita linkkejä nyt, niin chatin täytyy kertoa tää homma mulle. Olis se 5H. Kattokaa niitä kuvia. Mitkä ne kabinetit oli? No voi perse.
Liftoff-kabinetti on ykkönen, radio kakkonen, operational kolmonen ja base code on nelonen. Joten, traffic control. Mikä? Eli traffic control on varmaan, olisiko se operational sitten? Vai radio? Ei, mutta tää on varmaan kuin sanaleikki. Tää on varmaan kuin sanaleikki, että mitä traffic niin kuin noista meinaa? Olisiko se sitten radio? Olisiko se tämmönen homma? Mitäs tää antaa oikein vaihtoehtoja? Tossa on base code. Tossa se lukee. Enter base code. Mikä se lappu oli, missä oli Red Dwarfi? Onko se tässä näin? Ei. Base code. Nyt katson sillä aikaa, mikä täällä on meininki oikein. Tää pitää vissiin saada auki tää homma. Tuo koodi pitäisi olla selville vielä. Iso. Tässä puuttuu vielä yksi. Varkon 8E. Ai base code on 8E, niinkö? Mikä on sitten operational code? Joo, ei norposta mitään apua. Romu tiestä jo. Norpo on ihan turha henkilö. Norpo on ihan turhan kanssa. Charge the ships accumulators, okei. Okay. Ei, älä puhu mulle. Hyppäny vittu helvetti. En mä tiedä, googlettiko tai ei, mutta ainakin näytti romu tietävä. Tosi no, koodit olla väärin päin, että ei se mitään muuta mikä ollut. Fiskal tee. Mistäkään me voidaan kapasitaattorit sitten meidän alukseen. Jaa, hyvä kysymys. Kapasitaattorit.
Onko sulla mitään käsitystä, missä kapasitaattorit edes on ollut? No se oli ylhäällä eikä okei. Oho, päästäisikö sillä hissillä ylös? Dispenseristä. Mä katon vielä tämän. Mennäs kattoo toi yläosa, onks siellä mitään kiinnostavaa? Luultavasti ei, mutta kartoit kumminkin. Okay. Tää menee takaisinpäin. Mikäs batteri siinä oikein? Ai sitä pystyy puskemaan? Okei. Okay. Mitäs nää oikein tekee? Tuolla on viimeisellä noin vähän charseja. Ai nää pitäis vissiin laittaa sitten. Voi ei. Tyn tässä vähän tohon mennään. Eikö se lukenut siitä, että ne on eri tasoissa ne kapasiteettori? Okei. Okay. Pitäisikö mun pudottaa siis noin samoin kohti? Sitten tuli kolme. Tätä ei voi vissiin... Joo, näitä ei voi kääntää. Olisiko sitten neljä kaikki? Ei. Hetkinen. Siis pystyykö sitä jättämään tähän? Sen pystyy jättämään, okei. Selvä. Ei nyt alaspäin kylläkään. Siis tää on vaan kaksi. Siihen ei saa yhtään enempää. Okei. Okay. Joo, ne menee tonne alas. Ei, kun hetkinen, mitäs tapahtuu? Siis se menee tänne talteen nää jutut. Ai jaa, okei. Se menee tänne batterin sisään talteen nää ylimääräiset. Kuten näette. Okei. Monta noita on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12. Okei. Okay. Tuossa on vaan 3. Thank you.
pitäisi saada 2 lisää. Siinä on 3. Otetaan 2 tyhjäksi. Oho. Pistetään yhteen kaikki, niin sillähän me saadaan helposti. Mitäs tässä nyt on? Tuon verran, okei. Nythän tää resettaa ihan siihen alkuperäiseen muotoon. Pitäisikö tässä oikeesti pistää järki päälle ja alkaa ajattelemaan, miten tää menee? Eikä tuo putoa 3 nyt. Vitsi, kun mä voin saada yksittäisiä, vaan ottaa aina 3 pois nyt. Yhden mä saisin itse asiassa. Mä saan yhden eriteltyä pois tästä. Se on nimittäin juurikin toi. 4, 2, 6, okei. Liian monimutkaista Norpo nyt kyllä, aivan liian monimutkaista. Tää se menee yhteen taas pois. Olisit yhdestä kiinni nyt. Ne ois saanut vaikka kuinka moneen otteeseen, mutta monet niinku järki pelaa yhtään. Ei se on 3-3-3 kaikki. Mun on pakko saada se yksi ylimääräinen siis jostain, et kerätä tosta noin ja... Ja. Miten viedä takaisin? Millä tavalla? Millä tavalla takaisin? Eiköhän tää vaan pidä laittaa nää tänne näin. Tästähän me saadaan se. 3-3. En minä tiedä, tarviko ne vai ei, mutta koetetaan nyt tätä näin. Noin. Joo, no ilmeisesti tarvitaan viedä se patteri pois, koska se on ladattu kokonaan. Ilmeisesti se pitää viedä, joo. Mutta mitäs kautta me viedään se oikein pois? Varmaan täältä näin.
Mutta mistä? Mistä me viedään tää oikein? Mistä me viedään toi? Mikä toi buttoni on? Mitä se tekee? Aha, just. Katsotaan sitä reittiä tolle ekana. Voiko se... Tätä voi aukaista millään, okei. Okay. Tosta ei pääse. Saanko se aina rikottuu? No, mä koitin toiselta puolta, ei se varmaan täältäkään tuhoudu. Ei. Voiko se pudottaa tosta alas? Ei. Jaa, mitenkään kautta me oikein saadaan tää tosiaan alas? Hyvä kysymys. Se voi olla meklu, en tiedä. Siis tarvinko mä sitä? Charge the ships accumulators. Niin, kyllä se varmaan pitää saada pois sen. Jaha. Onko sillä mitään väliä? Onko se mitään väliä? Vai pitääkö meidän vaan jatkaa matkaa? Katsotaan. Eli me ollaan valmiita lähtemään hevon helvettiin tästä paikasta. Kauhee trappi toi patteri, vit. The ship is ready to fly. Nyt lähtää hei, lähtää pois. Toisella planeetalla. Let's go, guys. Yeah! Are we going on an unplanned mission? Switch to minimal communication mode. Affirmative. Ei se ottanut kumminkaan tuota trukkia mukaan. On, ja mulla löytyy se myös kokista. Pikapano, jääs. Joo. I can't believe I'm back here all by myself. The planet is mostly a big desert. Only this spot is lush with life. But it's dangerous as well. I better be careful on my way to the temple. Tiedättekö mitä? Tästä jatketaan seuraavilla striimeillä. Hemmetti, tämähän on tosi mielenkiintoinen peli, vaikka vähän jäistä toi puslailu tietenkin mun tekemänä on, mutta kaikesta päästään kuule, oi! Vaikka se on norpuka kuukalalle koko ajan, mutta ei se mitään. Eiköhän mennä nauttimaan sunnuntai-illasta ja katsellaan seuraavia striimejä videoiden parissa. Se on moro!